Serkin auto lähti Keskimaan bensasemalta kohti läntistä Motania. Ei itästä Motania, No voi vittu. Ja se tuli se auto, missä näkyy pelkästään kuulapää, elikkä olis ollut korossa. Jaa, Musse on mulla takana nyt tässä juu. Noniin. Onko pojat ideoita? No, tee mitä teet. Sä menet nyt sinne, missä oli se Targerikin. Muuten, joo, se tuli muuten käsiin. Tuli vasta. Veikkasin tässä tapauksessa ajan karkuun. Mustangi on vähän hankala. Tuumit työdäkin keskimaan tehdä puhkia. Mulla on semmonen tunne, että me pääset nukkumaan tänään yleis. Mulla on se seri, eikö poliisi joku vitun rangeri tässä. Mä oon pitää laittaa bonuksenikin. Saatana istuus olla käyttäjä. Oh shit, jätkä, ai! Vitu tori alamäki. Oi vittu rukas. Mitä? Saatko sä yösti? Oota vähän vittu heti. Anna me tähän voivottele, että sais. Miks te minun perään lähitte? Sä saat aikaisemmin karkuun. Millo? En oo ajanut tänne karkuun. Jätki. Ainakin sun auto on ajanut tää karkuun. No minä en oo minun auto. No, sitä paremmalla syyllä miksi sä lähit karkuun. Ai. Ah. Ei oo. Siihen. Ai. Ai vittu. Koski vittu, että lenti... Vähän sohkisti henkilöä, että vittu tossa lennossa. Onko mekin tää muita tänne kanavalla? Au. Vähän sohkisti henkilöä, että vittu tossa lennossa. No kyllä, ilmeisesti. Minä en nähdä sen täällä kävi sen lettomuutta. Vois vähän niinku mennä... Onks se mörkö missä? Se on lopettanut yhden. Aa, niinpä tietysti. Miten te teet? Ollaan kaupan edessä. Kiitos. Sitä katoki Pinterin tommo. Ai. Sä muuten ottanut? Niinkai. Ei oo oikein mitään tehtävissä. Se on kiinni, niin se on jäänyt kiinni. Periaatteessa vois ottaa sen kiinni tuolta... Tuolta sen... Ai! Itse sitten sen crossi vielä. Niin, no ilmaa se, että jos onnistut siinä, niin lukki sille. Jos se istuu mun kyytiin, niin se kaikki olisi kunnossa. Eihän se ota kokeilla. Vittu, juokset keskelle tietä, saatana. Ai! Tumeen vuoda ja mulla on raudat pikässä. Ai!
Kipu, iso kipu. Ai jumalauta. Mene, mene. Voinko meidän rauhassa istua? En me voi istua vittu rauhassa. Ai. Mitä vittu sillä on käynyt? No amputtu poliisit jahtaa. Mä en hyppä kyytiin. No amma ovi. Oota. Au. Vittu nappu rekkaa. Me vuodan, onks sulla... Allu pääsi jonkun kyytiin. Mennään käymään bennisiin. No vittu, en mie pääse kyytiin tähän. Pääsi joku kyytiin? No, nää on mun renkaat. Mie pääsi 300-400 metriä eteenpäin. Mie ollaan Allu todennäköisesti pääsi jonkun vittu pinkin. Aja! Ei jatteri, vaan jonkun vitun joku auton kyytiin. Sulla on rauhde. Mene suuntaan se meni? Ne meni. Tosta... Me ei vuoda, me tarvitsisi oikealla. Meillä ehkä löytyy. Tässä puskas pieni. Mennään putkeen, mennään oikeasti putkeen. Mitä vittua tässä? Tarkoitin ihan korjaussarjaa. No meillä oli pollis perässä, kun me ymmärrykkö tappaa. Sitten me puukotin rossiin, kun me osain nyt takaa jossa kiinni. Ja sitten Jori tuli. No niin. Nähän nyt Allullekin voit näyttää. Näy. En voi. Rikullekin näytä. Rikulle, niin, mutta Riku naura. Minä? Minä en naura. Me ei lupaatko. Lupaan. Terveisiä happohotellista. Voi vittu. Takaisin. Näytätkö vielä? Äläkö edes inisen? En inisen. Pommi. Oho, mikä se oli? No se on joskus paksu. Ei, sä nyt perukkia tarvitse. Ja sä kuulut nyt meidän kaljukänge. Yks mietti se. On se ku se herreempä. Mistä vetoatte kun se tulee takaisin, niin se paniikissa aukee oveen ja hyppää pihalle. Roikut sinä vielä siihen sivuun. Eikö mä oon kuskin paikka? Eikö niin joo. Päivä. Onks sulla se auto jossa? On. Aja tallis. Okei, okay, joo. Mä olen kyynistä nyt. Nänä. Ei taida olla... Mennään niinku strepsöissä tällä hetkellä. Ei, no nyt se hävisi se auto tuosta koukusta ja sinänsä mukana. Pääsit kännissä sukeltamaan. Siis totta kai. Paljon mukavampaa sillä. Riskaa peliä. On niinku, se on niinku pikkulapsi minun. Jolla ladat. Niin. Ei se kielletty ottelle rinnatossa, jos se ei tuonne päivään. Ai, sulla on sellainenkin. Joo. Allu, ota nyt äkkiä pois se haulikko tuolta Ristolta. Se ei tiedä, mitä se tekee sitten. Siis pienenä on ollut, ei mulla enää ole haulikko. Niin mummakko se siellä. Oi vittu. Se oli hyvä se kaksi piippuna. Miks se on hyvä verinen? Mitä sulla on? Miks on hyvä verinen? Sulla on menkät alakannut. Älä hakkaa sitä kojeluttua. Ohi meni. Joo, tulee läpi. Vittu ne on kiukkusia. Vittu ne on kiukkusia. Vittu mulla on loppuun lepöttimiä. Sitten kyllä vittu antaa mun vaan satana. Ei oi, oi, apua! No ei! Mitä? Nyt pitää. Ei lähde vielä irti. Nyt se itse siinä. Mä jätän ympyrää nyt. On tavassa sinainen veneen retki. Voi vittu. Jatket mennä traalerissa ympäri ankkalampeen.
Tappi verikomaat soittaa. Taap. Mitä kävi? Mitä pittua just tapahtui? Päivä esittämällä gangsterille. Maanantaisin pikkujakko teki räppiä. Tiistaisin pikkujakko söi kanavräppiä. Keskiviikkoisin jakko hellytteli mutkaa. Torstaisin nuuskutti äitin sukkaa. Perjantaisin jakko lähti kylille. Perjantaina tytöt naurasi. Riku! Kaveri halus pitkeä. Pitkeä. Mitä? Haluaa pitkeä. Siis Elina sinua kysytään. Siis haluat sinne johtaa niinku pesäpalomailla tai tämmöstä. Siis mä annan tarvitsee jossain vaiheessa. Paljon se maksaa? 8 tonni. Mulla on vaan... Pitkää. Mulla on vaan moppi päässä, mutta varmaan... mä tuun. Vittua! Faktumipevy. Kuulit varmaan äskeisen keskustelun. En kyllä kuulu. Kerrokaa ihmisen uudelleen. Oi, oi, mitä? Oi! Yhtään et naaran. Ole niitä. Ei. Jos se siitä onkin, niin Allulla on kyllä tosi pieni muna. Jotku kääntyy niin. Homois, kun ei pillussa riitä syvyys. Niin. Niin onhan sitä periä sulta monta metriä mutkalla siellä. Kyllä, viimeksi tuo palloa panin, niin tunsin siellä kuinka kolmioleipä kosketteli munan kärkiä. Siinä on sitä jotain. Oho! Sori! Toi vittu, mä olisin kun tuli pää päälle. Tuo nyt oli vähän semmonen, että... Mulle ku mä pää. Perkelee. Tuo on, ei kyllä oikeesti ihan mennyt ihan... Niinku piti. Mitä? Kato, mikä siitä tuli. Isi! Kaks mielistä. Mitä? Siis silmät ja nenä. Se näyttää kikkelillä. No, eikä näytä. Tytöt piirtää tolleen koulussa sen. Ei sinun ikäiset tytöt piirrä vielä tämmösiä. Vien roski. Enkä tiedä. Säilytä. Kertyykö siinä joku lukketta no smoking? Eiku tuli just ihan liikkaa informaatiota nyt minun korville tässä. Joo, ihan helposti voinut maksaa sille. Poliisi on voinut maksaa, että se kertoo. Oho.
Miten sinne Annu nyt tolleen kävi? Oo, meillähän oli muuten se rekry auki, niin... Laitaan ollut sana kertaa toinen paikka alle. Sinä et naura siinä. Ai? Etköhän sinä saa niin näkkiä poliisikin vittu tänä aamulla. Olta ollut koko aamua. Tiedä mitä vittu? Hyvää yötä. Enä aivan niin tiedä! Nyt sillä on vittu kerran pliivit päälle ja täällä on kaksi ruumista meidän puolella. Vittu tää kusi tää homma nyt ihan. Ei vittu se Risto ei kerää vetää. Saatana.